Moi. Mä oon Enni Rukärvi ja mä tykkään mun ammatista. Mulle lumilaatalossa on tärkeintä se, että, et miten mä niin lasken ja miten mä teen ne temput, eikä niinkään se, että miten mä pärjään kisoissa. Lumilautailun ammattilaisuus on siistiä, mutta samalla aika haastavaa hommaa. Siinä pääsee toteuttamaan itseään monella eri tavalla ja itse asiassa se onkin aivan mahtava elämänkoulu.